Miksi matkit Pasi Viherrauha lähes kaikessa? En matki. Se on yksi en matki. Joo, en matki. Parempaa kuin seurahuoneella. Parempaa kuin seurahuoneella. Tää on parempaa kuin seurahuoneella, tää safka. Raikas ja ravitseva. 1,5 litraa raikasta ja ravitsevaa. Noin, tässä paskalla on. Näin. Mene töihin. Mene töihin. Mene töihin. Yeah, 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 yeah. Minä tanssi, down. Minä tanssi, yeah, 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 yeah. Mulle tuli tänään tällainen tonne postilaitokseen. Elisan vanhaa Elisa Vihteen digiboksia. Ja siinä sitä vitun paskaa taas perkele tulee tänne vittu tielle. No vitun saatanan kullit. Vittu, että oikeesti vituttaa tollanen suolan kylväminen tänne perkeleen teille. Ei tarvitse suolata. Ei tarvitse sitten suolaukon munapystyssä mennä tuolla laittaan suolaa asfaltille, kun ei oo lunta eikä jäätä. Hehe. Noin. Tämä on nyt se avainsana täällä näin. Tää ei nyt jostain syystä kunnolla rokkaa kulje. Sitten mulla on tässä on tällainen johdonpätkä. Sivuleikkurit ja tehdään tälle johdolle